No niin, Jumalan rauhaa ja tervetuloa. Tässä näkyy muuten studiomikki. Tämä on Tomonin mikki, noin 100 euroa taitaa olla ja 1000 kruunua. Hyvä mikki. Mä esittelen tässä Yamaha PSR S710 kosketinsoitinta. Yamaha on edelläkävijä näissä kosketinsoittimissa. Ja heillä on valtavan hienoja malleja. Ja tämä on nyt 710, minkä mä oon vaihtanut. Mä oon vaihtanut noin 5 kertaa tässä nyt kuukauden aikana ehkä. Sillä ettei se maksa mulle, mutta kun matkan kauppaa ja välirahaa lisää. Eli se on 30 päivän vaihto-oikeus. Tämä on Tukholman First Soundin liikkeestä 4sound.se. Ja mä esittelen vähän soitinta ja soitan tämmöisen laulun kuin Tule pyhä henki. Ja haluan sanoa varoitukseksi, että älä pilkkaa tätä laulua tai minua. Älä pilkkaa pyhää henkeä varsinkaan. Koska Jumalan sana sanoo, että joka pilkkaa pyhää henkeä, niin hän ei saa sitä anteeksi tässä eikä tulevassa maailman ajassa. Eli jos et usko Jeesukseen, niin kannattaa suhtautua kuitenkin kunnioituksella näihin hengellisiin asioihin. Sinäkin kuitenkin kävelet sillä maapallolla, minkä Jumala on luonut. Ja sä oot syntynyt Jumalan tahdossa sillä tavalla, että Raamattu sanoo, että lapset ovat Herran lahja. Okei, mutta Jeesus tuli sitä varten, että ei yksikään, kun hänen uskoon joutuisi kadotukseen, vaan että hänellä olisi iän kaikkien elämä. Tämä on Johannes 3.16, niin sanottu mini-evankeliumi, joka siihen uskoo. Sillä pääsee taivaaseen. Se tarkoittaa uskomista Jeesuksen ristin kuolemaan. Hän ristillä kuoli hirvittävän kuolemaan ja siinä kuolemassa hän lunasti. Hän niin kuin olisi sijaisuhri ja sen takia me saadaan Jeesuksen nimessä synnit anteeksi. Me pyydämme Jeesukselta, anna minun kaikki syntini anteeksi. Tämäkin lause on uskoon tullut iltarukouksessa. Anna Jeesus minun syntini kaikki anteeksi. Mutta sitten mä vielä sanoisin pyhän hengen pilkasta, että kun ihminen tulee uskoon, niin monesti voi olla näin, että vihollinen kiusaa häntä. Nyt sä oot tehnyt pyhän hengen pilkan, kun sulle tuommoinen ajatus tuli, joku väärä, joku paha ajatus. Mutta semmoinen joku paha ajatus on vain niin kuin lintu, joka ei tee pesää pään päälle, että se jätetään vaan huomiota ja keskitytään vaan parempiin asioihin. Se ei ole pyhän hengen pilkka. Mullekin on käynyt näin, kun mä tulin uskoon. Mutta mä selvisin siitä. Ja sitten niin kauan, jos ihminen vaikka olisi, että hän ei ole uskossa Jeesukseen, tai jos hän on luopio, niin kauan, kun sun aivan pikkuisenkin kiinnostaa se mahdollisuus, että voi, mä haluan taivaaseen, mä haluan uskoon, antaisikohan Jeesus vielä minun syntini anteeksi, niin Jeesus antaa ne sulle anteeksi. Sinä vaan sanot Jeesukselle, anna minun syntini anteeksi. Eli totaalinen paatumus vasta, se on tavallaan ehkä pyhän hengen pilkan seurauksessa, se on vasta se totaalinen pyhän hengen pilkka. Mutta on kuitenkin varovainen sanoissasi, kun mä laulan pyhästä hengestä. Jumala on säätänyt tämmöiset lait Raamattuun, että ihmisillä on jotakin seuraamuksia siitä, jos hän niin kuin käyttäytyy huonosti. Jeesuksen pilkkaamisen saa anteeksi ja muun pilkkaamisen saa anteeksi, mutta kuitenkin pilkatkin koskivat Jeesukseen. Hän on kärsinyt niiden kaikkien tähden valtavan kauhean kuoleman Golgatalla 2000 vuotta sitten. Mutta tämä Jeesus elää tänään. Hän elää. Hän on taivaassa ja pyhä henki on uskovissa täällä. Ja sitä varten mä olen tässä, että mä olen Jumalan julistaja ja sitä varten, että Jumala on luonut mun musikaaliseksi ja mä haluan tehdä tätä laulutyötä. Mä haluan soittaa ja laulaa Herralle. Sitten Jumala, niin kuin Raamatussakin on, niin antoi joillekin lahjan ymmärtää soittimia. Se on Jumalan armo ja lahja ja kiinnostus. Nuorena mä rakensin itse monia rytmikoneita ja elektroniikalla ihan näillä pienillä mustilla komponenteilla. Mulla tuli ammatti niistä, elektroniikkasuunnittelija, high-tech-yrityksessä olin sitten. Mutta nyt sitten tämän koneen esittelyyn, Yamaha PSR S710. Tämä on ainakin 2 kertaa parempi kuin tämä PSR 650, joka oli. Ja noin 4000 kruunua kalliimpi, eli 400 euroa. Tai jos ohjehinnalla joutuu ostamaan, niin
6000 kruunua tai 600 euroa kalliimpi. Nyt oli Tukholman Teepyn First Sound liikkeessä oli tarjousta oli 2 000 halvempi nyt ohjehinnaltansa. 12 000 siis euroissa tämän, ei kun kruunuissa tämä hinta ja 10 000, jos on tarjouksessa. Myöskin Tomani hinta on noin 10 000. Eli sitten euroissa noin 1000 on tarjousinta tai 1200. Ei kun anteeksi, mitä joo, kyllä aivan. Eli siis 1000 euroa on 10 000 kruunua näin. 1000 euroa on tarjousinta ehkä tai Tomani hinta ja 1200 normaali hinta. Mutta mun Jumalan siunaus, että mun tässä mun edessä, niin mä oon kiitollinen Jumalalle ja tämä on toinen päivä, kun mulla on tämä soitin. Eli tässä on 4 rytmiä. Edellisessä videossa kerran sanoin vahingossa 3 edellisessä soittimessa, mutta 4 rytmivariaatiota siis jokaisessa rytmissä. Ja tässä on breikki, joka on lisää. Se on semmoinen katkos tuonne rytmiin. Rumpali pitää pienen tauon. 3 ending, eli loppusoittoa ja 3 introa ja näin. Ja nämä nappirivihän tässä on hyvin tämä Yamahan taidostyylinen. Tämä Yamahan taidostyyli oli jo tässä PSR S650, joka oli ensimmäinen näistä säveltäjän työasimista. Ja PSR 650 tuli korvaamaan tämän PSR 550. Mutta on kuitenkin 3 kertaa parempi tämä soitin kuin PSR 550 tai ainakin 2 kertaa parempi kuin 650. Ja tässä on registration memory, eli tässä on niin kuin 8 pikavantanappia ja tässä on rajoittamaton tämä määrä, näitä pankkeja voi olla kuinka paljon vaan, että se on kukin, se on vain yksi tiedosto tämä pankki. Vaikka 100 laulua pystyy laittamaan, ei rajoitu 8x8 esimerkiksi. Et jos haluaa tehdä joka laululle oman valinnan ja valita kaikki äänet, se on mahdollista. No sitten tässä soittimessa PSR S710 on tämä multipad. Mä tässä nyt näytän tätä multipadia. Se on vielä lisääniä. Tämä voi olla rumpukitti tai tämä voi olla jotain kitarakomppia. Tässä koneessa on 100 näitä multipad-ääniä jo valmiiksi. Ja niitä saa netistä ilmaiseksi. Eli Yamaha on semmoinen kulttuuri. Tästä soittimesta eteenpäin varsinkin ja myöskin PSS 650 saa näitä lisääniä, mutta siinä ei ole tätä multipadia vielä, mutta tässä on multipad. Multipad on sitten 910 ja sitten myöskin kaikissa Tyrös-malleissa. Tyröksiä on Tyrös ja Tyrös 2, Tyrös 3 ja Tyrös 4. Okei. Sitten Vantage Setting, esivaihtuja ääniä. 1 ja 2, niin oikean käden äänet ja sitten left, eli vasemman käden ääniä. Tällä tavalla. Tässä on myöskin left hold, joka on sama kuin mitä on Tyröksessä, että jos joku sointuu, soitetaan tätä vasemmalla kädellä niin kuin äänissä, niin se voi jäädä soimaan, vaikka ei nappia painata kauempaa. Ja sitten on voice-kontrollia, on sustainia ja DSP:tä ynnä muuta. Ja sitten yleisesti tässä on nämä ääniryhmät, piano, e-piano, strings, kitara, basso, saksofoni, flute, woodwind, puusoittimet, puhalinsoittimet, urut, orkaan, trumpetit, brassit ja näin edelleen. Ja täällä on yksi, joka on user. Voi saada käyttäjä ääniä ja varsinkin täällä rytmipuolella mä oon jo kokeillut sitä, mä selitän sen sitten toisessa videossa ehkä. Mutta nyt ollaan multipadin kanssa ollaan menossa. Sijänsä tässähän on liitäntöjä tuplasti enemmän, täällä jo etupuolella myöskin kuulokkeliitäntä ja takana on internetliitäntä. Voi lukea vaikka laitteen manuaalia netin kautta, ehkä ladata laitteeseen jotakin. Tässä on tietysti USB to device, eli USB niin kuin muistitikulle, tai sitten USB to host, eli tietokoneelle. Ja tässä on niin kuin tuplasti liitäntöjä myöskin. Ja se, mikä sitä PSR 650 puuttui, niin tässä koneessa on täällä mikseri. Näillä napeilla saa mikserin. Siinä on monia vaihtoehtoja, mitä valitaan tuosta. Ja kaikki, että kuinka voimakkaasti soi ykkösääni oikealla kädellä, kakkosääni oikealla kädellä, vasen käsi ja komppia, niitä on niin kuin monta kymmentä asiaa, mitä voidaan säätää. Ja sitten se voidaan tallentaa yhteen nappiin se valinta, kun on löytänyt hyvä ääni. Tämä niin kuin puuttuu siinä, että esimerkiksi toisinaan soi liian kovaa nämä oikean käden äänet siinä PSR 650. Ainakin jos soittaa komppia näillä, riippuu mitä soittaa. Ei, tämä on hyvin Tyros-tyyliin, tämä mun pikku Tairos, tämä PSR 710. Tämä varsinaisesti on vielä Super Articulation soitin, mutta tämä mun Mega Voice soitin. Mega Voice tarkoittaa, että
siellä on jonkun megavoice-äänin takana on 6 tai ehkä 10 eri äänitystä, eri sampleja, että mitä lujempaa näitä lyödähän, niin sitä, sieltä tulee niin kuin eri soitin tai eri ääni samasta soittimesta. Okei, ja se antaa elävyyttä musiikkiin, lähes aitoja ääniä. Nehän on äänitetty aidoista soittimista. Yamahan edelläkävijä Yamaha sijansa valmistaa lähes kaikkia soittimia maailmassa ja myöskin paljon hengellisessä käytössä on näitä Yamahan soittimia. Eli nyt multipädi. Eli mä näytän tästä, mä oon valinnut valmiiksi, jos ei se ole nyt valinta mennyt jo hukkaan, niin katsotaan mitä tuli. No tässä on nyt ekana tämä left-äänen holdi. Täällä on joku kuoro nyt päällä, niin tässä soittimessa on uutta tämä, mitä ei ole pienemmässä, että tämä voi jäädä holdiin niin kuin Tairoksessa. Se on tuossa se nappi. Mutta sitten nyt mulla on vaihtunut tämä multipäri. Mä voin näyttää tämänkin, tämän multipärin nimen rumpait soka. Eli siellä oli tommosia kiliseviä, kaisevia rumpuja tommosen bossa nova rytmin kanssa. Ja eli multipäri voi olla joku yksittäinen rumpu kitisä tavalla ääniä. Tai sitten se voi olla semmoinen, mitä tämä komppikone soittaa. Se voi olla kitarakomppi myöskin. Näitä ääniä on 100. Mä etsin nyt täältä sitten sen. Vaattavasti näyttö ei näy nyt videolle, mutta soitin näkyyn. Tämä on Heaven Apprecchio, taivaan Apprecchio tällä etsi. Mä tykkään esimerkiksi toi Nylon Bossa yksi niminen multipääri. No niin. Vähän lisää päätä. Tässä on 4 eri raitaa tavalla. Mä lähti vähän asynkronissa, mutta... Tässä on kitarakomppi päällä, varsinainen accompaniment ei ole vielä päällä. Vasta niin multipäri, jossa on Nylon Bossa Nova 1 niminen multipäri ääni. Eli multipärejä on tämmöisiä jatkuvasti soivia tai sitten vaihaa rumpuja noissa nappeissa. Ja näitä eli multipärejä on 100, joka tulee mukana tässä, valtava ominaisuus. Ja sitten on päällä niin kuin rummut äskeisessä, mutta accompaniment ei ole vielä. Nyt se seuraavaksi on päällä. Tulee bassotkin mukaan. Nyt tulee bassot mukaan ja nyt mulla on semmonen multifingereiden on bass-valinta tuolla, että jos
mä otan 7, niin paassa tulee 7. Tule pyhä henki, vailla tulee
No niin, tässä näytti olevan vähän niin kuin artikuleissa on ominaisuuksia. Täytyykin katsoa, mikä tämä ääni oli. Tämä on Sweet Golden Trumpetti, millä sitä soiteltiin. Se on tämä ja Ahola. Aloha gitar on tämä ääni, missä oli havaittavissa pikkuisen tuollaista artikuleisonomaisuutta. Okei. Eli edessäni on hieno näyttö, mutta se nyt vattavasti ei näy webbikamera. Webbikamera on mikin jalassa noin 1,5 metriä tämän kosketusoittimen päälle ja mikin jalka on tuossa vieressä kirjoituspöydällä. Sitten aivan äkkiä saa tuohon lähelle, mutta kuitenkin tällainen soitin tämän säveltäjän ja sovittajan työasmasoitin. Ja työasma tarkoittaa, että soittimakin voi äänittää ihan audiota, jos haluaa, tai sitten näitä raitoja, se on 16 kanavaa. Mutta mä äänitän PC:llä yleensä, mutta tämä on valtava, mitä tähän tällä saa tehtyä. Valtava kiitos Jeesukselle tästä soittimesta. Ja myöskin todella, jos sinä, joka tätä katsot, sä et vielä usko Jeesukseen, niin mitä Uusi testamentti Raamattu sanoo, niin se on totta sitä huolimatta, että uskotko sinä tai et. Eli ihmiselle ei ole paljon vaihtoehtoja, jos haluaa nahkansa säästää helvetiltä. Se on ikuinen kidutus helvetissä. Minä en tuomitse sinua helvettiin, eikä Jeesuskaan tule tuomitsemaan. Nyt on tämä armon aika, vaan hän tuli armahtamaan. Mutta Jumala sitten tuomitsee kunkin sen mukaan vuohia ja lampaisiin, mitä ihmiset ovat tehneet, mutta ne pahat teot saadaan anteeksi. Eli jos minä kiteytän kristinuskon ihan yhteen sanaan, niin se on anteeksi anto. Jeesus antaa syntejä anteeksi tänäänkin. Palaa Jeesuksen luokse, uudista matkaliittosi ja ota tavaksi rukoilla sydämestäsi iltarukous. Anna Jeesus minun kaikki synteni anteeksi, minä tahdon taivaaseen kerran. Pyhä henki on valtava, hän on Jumalan henki ja hän vaikuttaa voimakkaasti tässä. Mä tiedän, hän on minun kanssa, niin minulla on semmoinen lahja, kun lahja erottaa henkiä, joka on Raamatussa mainituudessa testamentissa tämä lahja, armolahja luettelossa. 1:12. Halleluja, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, olkaa siunattuja kaikki ja tehdään taas, mä teen lisääkin ehkä näitä, mutta haluaisin näyttää tämän soittimen, tämän valtava siunaus, mä voin tätä käyttää ja myöskin evankeliumin valtava siunaus, koska se on kaikkein tärkeä asia. Usko Jeesukseen, jolla pääsee taivaaseen. Se on ikuinen ilo taivaassa, yhteys Jumalan kanssa kultaiset kadut. Jeesus on syömässä jokaisen taivaassa olevan kodin ruokapöydässä yhtä aikaa. Tämä asia oli videolta Todistus taivaassa, missä on pastori Ouden Hetrik, joka on ilmestyksissään käynyt taivaassa, joka on hyvin Jumalan sanan mukaista ilmestystä siitä, mitä taivaassa on. Kaikki ilmestystieto taitaa olla kuitenkin sanan mukaista, mutta se on hyvin paljon sitä. Hän on kuitenkin pastori, joka ei puhu mitä tahansa. Joo, että sitten kerran vajavaisuus loppuu ja ikuinen ilo alkaa. Minä tiedän pääsemään taivaaseen aivan sitä syystä, että Jeesus on armahtanut minne, kun minä olen pyytänyt synteni anteeksi. Se on sydämen halu päästä yhteen teidän Jumalan kanssa, päästä taivaaseen kerran. Mä oon myöskin kiinnostunut sitä, minkä kanssa taivaassa on. Esimerkiksi olen katsonut pari kertaa varmaan tämän video ja pätkiä useammankin kerran tämä Todistus taivaasta video, joka on löydettävissä. Ehkä tämänkin blogin hausta, jos kirjoittaa Todistus taivaasta, tai kirjoittaa vaikka Ouden, se ei tule meidän Ouden, kirjoitetaan Ouden, niin se varmaan tulee silläkin se artikkeli, missä on se video. Mutta meidän uskottava Moosesta ja profeettoja joka tapauksessa, eli toisen sanoen Raamattua. Jeesus tuli sitä varten, ettei yksikään, joka häneen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Amen.